tervehdys kaikille. Tänään tehdään 24 tuntia kodittomana haaste. Kello on about 11 illalla ja mä menen kotiin huomenna about 11 illalla. Nauttikaa videosta. Tänään yöllähän olisi siis tarkoitus sataa aivan helvetisti, eli tää on varmaan erittäin huono idea, mutta se haittaa. Mulla on mukana paperia, pesuaineen, laturi. No, koska mä kuvaan puhelimella, niin mulla on pakko olla laturi, jos me halutaan yhtään mitään kontenttia. Ja obviously mun puhelin. Joo. Tämänhetkinen päämääräsuunta olisi mennä ensinnäkin yhdelle lammelle ja sit kattoo, missä löytäisi nukkumapaikan. Mut toistaiseksi ei mitään ihmeellistä. Joo. Pitää vielä siis sanoa, ainoat asiat, milloin mä saan mennä sisälle, on se, jos mä käyn kaupassa hakemassa ruokaa tai lisää tarvikkeita, lataamassa puhelinta tai käyn vessassa. Mitään muuta mä en saa tehdä sisällä. Ei mitään muuta. Mut jos kaikki näistä on mahdollista hoitaa ulkona, niin ne pitää tehdä ulkona. Tietojen mukaan siis huomenna mä saan kajarin, missä mä voin lataa mun puhelinta. Joten niin kauan kun mä oon se kajari, mä en saa mennä minnekään sisälle lataamaan. Ja mä en myöskään saa mennä kenenkään kotiin. Eli about ainoa paikka, minne mä tällä hetkellä saan mennä, on toi lähinnä ABC. Joten joo. Mä oon tällä hetkellä about keskellä metsää. Mut kattokaa, ei vittu. Mä oon about tällä hetkellä keskellä metsää, mut kattokaa mitä mä löysin. Helvetti! Siis enpä tiennyt tällaisen olemassaolostakaan täällä. Mä oon hiukan eksynyt. Mut kyllä mä löydän pois täältä vielä. Mut siis, oh shit. Siitä on joku häkki. Mä en tiedä mikä häkki se on. Se näyttää ehkä jalkapallokenttä. Se, joo. Hei, okei. Mä löysin kentän. Keskeltä metsää. That is very interesting. Tossa on maali. That is very interesting. Olen saapunut lammelle. Mahtavaa. Mä menisin, mä rupesin käymään uimassa. Olen saapunut lammelle. Mä ajattelin, että mä voisin käydä uimassa ennen kuin tää rupeaa satamaan kaatamalla. Täällä vähän sataa just nytten. Mutta ei mitään. Käyn pesulla samalla. Pakko kuvata nyt takakameralla, koska täällä ei siis näe yhtään mitään. Mutta kävin uimassa. Kello on about 12. Mun akku hupenee aivan perkeleesti nopeammin kuin mä ajattelin. Ja täällä vähän sataa näköjään. Mutta en tiedä tuleeko tältä illalta enempää kontenttia. Infoilen kyllä sitten kun olen menossa nukkumaan. Mutta en tiedä tuleeko tässä mitään väliinfoa tai mitään. Koska mulla on 50% akkua ja tässä on mennyt 45 minuuttia. Ja mä lähdin 75%, joten mun on pakko säästää nyt akkua. Jotta pärjään huomiseen aamuun asti. Mutta kiitos kun olet mukana. Sori, saatoin kusettaa. Nyt mä lähden koululle, koska siellä mä meinasin nukkua. Ja mä oon tällä hetkellä keskellä metsää ja täällä sataa. Ihan vähän, mutta täällä sataa. Mä yritän päästä sinne koululle nyt. A few moments later. Siis, ai kamala tää mun reittivalinta. Ei saakeli. Hei, kato, mä pääsin jonnekin tielle. Woohoo! Mä löysin katoksen. Mahtavaa! Täällä on aivan perkeleen kirkasta, täällä on valot päällä. Mä en tiedä miksi täällä on valot päällä. Mut hei, mä löysin katoksen. Ja mä löysin tällaisen penkin, missä mä voin nukkua. Joten mä varmaan kattelen puhelinta vielä hetken aikaa ja sitten mä lähden nukkumaan. Few moments later. Kello on 10:01. Mä käyn nyt nukkumaan. Hyvää yötä. Kello on about 20:01 ja mä en siis saa yhtään unta. Täällä on ihan perkeleen kylmä ja täällä sataa. Ai, väsyttää, kun mä en saa unta. Huomenta. Kello on about 10:08. Mä oon nukkunut tässä välissä tunnin. Joo, mä sain nukuttua tuolla sateessa tunnin. Sen jälkeen mä ollaan koko ajan hereillä. Yritin päästä tänne ABClle. Eksyin, mulla oli akku loppu, niin en päässyt kattoo mapsia.
niin eksyin ja seikkailin tunnin tuolla metikössä. No ei siinä. Pääsin ABC:lle. Ja mä oon syönyt aamupalaa. Juonut kaakaota, koska tuolla on perkeleen kylmä. Ja mun vaatteet on märät, koska tuolla sataa ihan perkeleesti. Mutta meinasin jo luovuttaa tosta yöllä ton haasteen, mutta tässä mä oon vieläkin. Jatkamme haastetta. Ilpoinen piisää. Mä otan tällä hetkellä puhelinta ja mun puhelin. Mä en tiedä siis onko mun mikrofoni nyt rikki vai ei. Se ei nimittäin alkuperäisesti toiminut yhdessä ääniviestissä ollenkaan. Ja kuuluu hyvin hiljaa. Joten mä ehkä joudun kuvaamaan tämän uudestaan tai laittamaan uudet äänitteet tähän. Joten joo. Kello on nyt about 9:30 aamulla. Mä väsyttää aivan hemmetisti. Yksi mekis ei auta. Tarvitaan lisää kofeiinia. Oikein yhden tunnin. Udet hittaamaan. Mutta vielä olisi liikaa aikaa jäljellä. Ja tuolla sataa siis vieläkin. Että joo, ja mun huppari ja takki ja nää on siis vieläkin märät. Tai ei niin märät enää, mutta ne on vieläkin kosteet. Mutta joo. Ja keksii itselleni kohta jostain lisää ruokaa ja juotavaa, koska nälkä ja väsyttää. Siis kattokaa nyt. What the fucking actual fuck? Siis se vaan niinku alkuvelvoiteksi. Tää sää on todella ihana. Kello on nyt melkein 11:30. Nyt on puhelimessa ja kuulokkeissa apua. On syöty, on juotu. Hyvä, kaikki hoidossa. Ja nyt on taas aika palata tänne sateeseen. Ja kattoo, et kauan kun mun akku riittää, silloin tarvii myös taas ABC:lle lataamaan. Mutta niin kauan kun mulla on akkua, niin mä oon ulkona. Mä kerron teille haukan tarinan. Mä olin nukkunut about tunnin. Sitten mä olin silleen, että en mä pysty mennikään enää. Et mä haluun kotiin. No. Laitoin itselle viesti siihen, että mä haluun kotiin. Isä soitti mun taksin. Ja mä ottelin taksia siis aivan perkele pitkä. Siis tunti 15 on aika lähellä. Se oli silleen, että mulle riittää nyt. ABC aukeaa ihan niinku just näillä näppäimillä. Mä lähden sinne. No. Lähin sinne. Eksyin. Monesti. Ja eksyin siis varmaan tunnin ajaksi. Mulla ei ollut akkua eikä mitään. Ja sit mä menin monta eri polkua. Kaikissa väärä suunta. Eksyin hyvin monella tässä. Kello on nyt 20:10 illalla ja nyt on viimeiset ostokset. Tää on Mikrossa. Viimeiset ostokset mukaan ja viimeiset ruuat mukaan. Puhelimen lataus ja sitten alkaa 2 tunnin kävely kotiin. Nyt ei ole tullut mitään erityistä kontenttia tähän ihan vain sen takia, koska mä oon ollut mun tyttöystävän ja mun kavereiden kanssa. Ja he eivät halua olla mun videolla, joten en ole ottanut mitään videoklippejä. Mutta olen ottanut kuvia meidän ruokailuista ja näin. Kello on ihan just 11, eli mun haaste olisi ihan just ohi, mutta mä oon nyt ladannut puhelinta ja syönyt täällä, niin taas tähän nyt bonukseksi nyt ihan vaan se, että mä kävelen siis kotiin, koska se nyt virallisesti oli mun alkuperäinen suunnitelma, mutta sakkojen latamis meni vähän pidempään, koska tää ei ladannutkaan niin nopeasti kuin mä ajattelin. Joten
2 tuntia. Himaan ehkä 1,5. Riippuu kun nopea mä kävelen. Mut 9 kilsaa. Yli 9 kilsaa kotiin. Ja jos mulla ei loppuisi akku, niin mä tilannepäivittelen vähän väliä. Matkamme kohti kotia on alkanut. Nyt on ensimmäinen kilometri takana. Hey Thirst, come drop that. En nyt kuvannut tätä, mutta mä löysin hautausmaa tästä matkan varrelta. Mä en tiennyt, että täällä on hautausmaata. Ja mun pitäisi mennä vissiin niinku valtatien yli. Terveisin Maps. Super kiva. A few moments later. Maps, mihin olet pistänyt mut kävelemään? 2 kilometri takana ja täällä on perkele hiekkaa pelkästään. Yes! Mulla ei mitään idea, että mikä tää paikka on. Voi helvetin 16. Saatana vie. On kiva mennä tällaista vitun molskisreittiä, saatana. Onneksi kengät kestää vettä. Mut silti! Tää ei ollut... Miksi Mapsi näytät mulle tällaista reittiä, missä on perkeleesti vettä? Ei kivaa. Tällaiset maisemat täällä tällä hetkellä. Tää on oikein ihanaa tällaista kivaa peltoaluetta. Tää on todella kivaa tälleen pimeällä kävellä tällaista reittiä. Perkele. Mä tiedän, mä oon ihan vitun vainoharhanen tällä hetkellä. Tää polku ei oo yhtään kiva. Mä haistaa ihan helvetisti. Tää ei oo yhtään kiva. Tää ei ollut hyvä idea rupea kävelemään tähän aikaan. Tää on apua. Niinku... Tää ei oo kiva. Siis ei juma vitun lauta. Tossa on tiesulku. Tossa on joku. Mut täällä on vittu läpiajo. Fuck! Mä ajattelin, että mä pääsen tota tietä ihan suoraan. Mapsi näyttää sen, että sit pääsen. Mut ei, kun mä joudun uudestaan saatana hiekkatielle! Ja mä en tiedä, kuinka pitkä tää reitti on, että kuinka monta kilsaa mä joudun kävellä ekstraa. Ei saatana! Mulla ei nyt oo paljon videoita tästä matkalta. Koska tossa oli tollain kiva, aivan perkeleen pimeä peltopolku. Mä soitin mun kaverille. Me jäpättiin siinä, niin en kuvannut videoita. Mä oon vieläkin hyvin vainoharhanen. Mut no, mä pärjään. Mutta mä joudun kiertämään joltain ihan niinku ihme tieltä. Koska tuolla on sillankorjaus. Se on koko tie poikki. Superihanaa. Mut ihan just 5 kilsa menossa. Kilsa 6 ja ollaan nyt tuolla reitillä. Eikä todennäköisesti tai toivottavasti enää tarvitse kiertää. Mapsissa ei näkynyt ainakaan niinku kävelytien kohdalla. Auton ajokohdalla näkyy joo. Mun muistaakseni. Mut et kävellä, niin sit tiesulku ei näkynyt ollenkaan. Niin superkiva. Mut hei! Ollaan jo voiton puolella. Siellä se on. Siellä on se kyltti. Mä oon koht Kuusaan puolella. Mä oon koht kotona. Mulla ei oo enää paljon. Muutamat kilsat. En muista enää paljon. Ehkä 3 kilsaa. 3-4 kilsaa enää. Mut mä oon jo kotiseudulla ihan just nyt. Ai saatana, tää on ihana fiilis.
Ja täällä on tällaiset maisemat tällä hetkellä. Tää on niinku, ai helvetti. Tää on ihana. Ihana fiilis. Nyt! Mä oon Kuusaan puolella. Ai perkele! No, ihana fiilis, ai että! Ja saman välin kilsa 7. Ei enää paljon kotiin! Let's go! Kilsa 8. Mun jalkapohjin sattuu aivan helvetisti. Mutta tää reissu on ollut niin worth it. Tässä on saanut niin paljon kokemusta. Ja kattoo sillään kilsa 8. Tää reissu on ollut hyvin worth it. Mun jalkapohjin sattuu, mut se on pieni vika tässä kohtaa. Mulla ei enää pitkä matka kotiin. Ja sit tää haaste on taputeltu. Kertokaa kommenteissa, jos haluatte uudestaan tällaisen videon. Tai että mä lähden kävelle reissaamaan johonkin. Mulla on suunnitelma. Mut mä en vielä tiedä kuinka vahvasti mä toteutan sen. Koska en oo suunnitellut sitä vielä kunnolla. Mutta kiitos kun ootte ollut mukana. Ja kattokaa toki loppuun. Nauttikaa.